Hyvää päivää! Tänään me tehdään tubettaja tierlist. Eli me kopioidaan sitä tubettajaa, joka teki tierlisti, joka kopioi sitä tubettajaa, joka teki tierlisti, joka kopioi sitä, joka kopioi sitä ja näin edespäin. Mutta tänään me tehdään se vaan tubettajilla, tai no enimmäkseen tubettajilla, jotka mä sillei niin olen puhunut kerran niille, Muten oikeasti tunne. Meillä on auki tässä kaunis paint ja mä kopupeistan ne täältä selaimesta, koska mä voin tehdä niin. Meillä on tietysti, hoidetaan äkkiä pois alta nää nää jätkät, jotka tota noin niin sanoo, että kun mä en daily uppaa, niin mä oon Ää, Mä daily uploadaan, mauton menee suoraan F-tieriin, koska mä uppaan joka päivä. Ja sama juttu Nova-pelivideoiden kanssa laitetaan tänne F-tieriin, koska mä daily uppaan. Ootte ihan... Ootte ihan p***ka p***a p***ka Joo. Mä just huomasin, että kun hakee Paulin pelivideot Googlesta Kuvahausta, niin tässä on neljäntenä kuvana minä myös Paulin kanssa. Ja sitten täällä on jonkun tistit, joku ylilautalanka. Paulin pelivideot on Suomituben snorlax. Se nukkuu 25 tuntia vuorokaudessa. Ja mä en ymmärrä, miten silloin on aikaa opata niin paljon videoita, vaikka se nukkuu ihan koko ajan. Mä oletan, että kyseessä on se, että alienit käyttää jonkinnäköistä konetta, joka uudelleen animoi Paulin pelivideot liikkumaan sen videoilla. Koska se vaan nukkuu aina. Okei, okay. mä oon Turussa, me ollaan silleen, että hei Pauli, haluatko tulla moikka? Pauli tota noin, niin, soittaa, sanoo, olen tulossa. Sitten Paulista ei kuulu, tyyli kahdeksan tuntia, Pauli herää, olin nukkumassa. Sitten Pauli sanoo, meen suihkuun ja tuun sitten. Pauli nukahtaa, Paulista kuuluu kymmenen tuntia myöhemmin ja Pauli sanoo, sorry nukailin. Nyt minä tulen sinne, Pauli sanoo, että hän soittaa taksin. Paulista ei kuulu kahteen tuntiin, Pauli sanoi, että hän ei saanut taksia ja Pauli menee nukkumaan. Ei, mutta oikeasti Pauli on mukava mies. Minä pidän Paulista ja Pauli tekee aika god tier kontenttia. Tietysti se ei enää uppaa niin paljon niitä hassuhauskoja komedia pläjäyksiä, mitä mä haluaisin vähän enemmän, mutta sitten taas ei se varmaan pystykään nuppaamaan pelkästään niitä ja pitämään sitä kontenttia ei relevanttina ja hauskana. me laitetaan Paulin pelivideot suoraan S-tieriin, koska Pauli on mukava. Meillä on seuraavana tubettajana kaikkien rakastama Kromi laiska, on hauska meemimies. Itse asiassa kun tää video tulee ulos, meillä on kummakin krominomista, Joten meillä ei ole semmoista staattista yhteisenkeä, mikä kaikki krominomistajilla on. Mutta oikeasti Juhison, on. No itse asiassa nyt kun mä mietin, kaikki tubettajat on vähän outoja. Silleen, niinku ei pahasti, mutta silleen ton verran. Mutta hän tekee hyvin mukavia, hauskoja videoita. Me laitetaan se a -tieriin. Koska me voidaan. Mulla ei tarvi per perustella. Sitten meillä on seuraava tubettaja. Tän nimi on vaan Ylekioski. Sille ei ole mitään muuta nimeä kuin pelkkä Ylekioski, koska siitä sen oikein nimi otettiin pois. Se on nyt vaan Ylekioski. Öö, me laitetaan Yle mies, Aina niin Maunari Peintis voi tehdä näin. Ylekioski on nyt kaksulotteinen. <tik> Mikä tää laatu on? Ylekioski tekee hyviä videoita. Me laitetaan Ylekioski STRI. Ai, että. ai että. Luugi. Luugi kuuluu samaan tieriin. Kun mitä se on Mario Kartissa, eli F. Luukio on huono pelaa, mutta oikeasti se tekee aika hyviä videoita. Niin me voidaan, voidaan ehkä, me voidaan ehkä tiputtaa se Se vähän nousi, kun se tekee hyviä videoita, mutta se on silti huono Mario Kartissa. Konsta. Konsta sanoi, että mä teen edkyjä videoita. Se on siinä oikeassa, mutta haista Konsta. No silloin isoveli status, joten me voidaan pistää se S-tieriin, koska se on mun isoveli. ylekioskin kanssa lämpimästi Yle Kioski ja Paulin pelivideoiden kanssa lämpimästi sinne ylös. Mä muuten speedrannaan tän läpi. Tästä ei tule millään 10 minuuttia, mutta ehkä se ei haittaa. Ehkä ketään ei kiinnosta tarpeeksi. Sitten meillä olisi täällä seuraavana Niilo22, mutta meillä on valitettavasti semmonen ongelma, että tällä tierlistillä ei ole tilaa Suomituben järkkymättömälle kuninkaalle. Meidän pitää tehdä näin. Pääsee Paint Edit Skillit hyvään käyttöön. Otetaan toi, kopioidaan se tänne ylös uudestaan. E pois. Sitten S. tehdään sitten musta ja joku, mikä näyttäisi tolta fontilta. S plus. Ja sitten vähän pienempi tosta tekstistä. Noi. nyt meillä on Niilo 2. Hui, kopioi. Meillä on Niilo 2. Oma kategoria, minne Niilo kuuluu. Ehdottomasti. Siellä niin, Suomitupen kuningas. Luikauksella. Luikauksella on Niilo siellä. Seuraava tubettaja on kaunis ho. -o. Mä yritän löytää tämän mahdollisimman edustava kuva. Siinä on kaikki mitä teidän pitää tietää. Meillä on Joni Hesselgren ja mä löysin täältä edustavan kuvan, missä se syö tuommoista kurkkua. Me voidaan myös tehdä Joni Hesselgrenille tämmöiset neljän pikselin palautukset. Että tota, Joni on tosi hauska. Joni on hauska mies ja meidän pitää laittaa se Juhis Racingin kanssa aatieriin. Mä en tiedä, mitä mieltä Juhis Racing on siitä, että me laitettais Joni Hesselgren samaa huoneeseen hänen kanssaan. Mutta ne on nyt samassa kopissa. Meidän pitää laittaa tää, kun tää oli kuitenkin kaikissa muissakin, niin meidän pitää laittaa matukka tänne näin. Okei, mä en voi tehdä sitä samaa vitsiä kuin hurhur, että se pistää se f koska se on paska. Niin laitetaan se Joni Hesselgrenin kanssa samaan koppiin. Mä oon sitä mieltä, että matukka ansaitsee joutua Joni Hesselgrenin kanssa samaan huoneeseen. Meillä on täällä kaikista seuraavimmimmin tubettaja, jonka mä sille ei vähän tunnen. Ja kyseessä on tietysti kaikkien rakastava Tikstuu. Tikstuu tekee hyviä videoita, mitä mä en katso, öö, minkä puolesta me voitais laittaa se tänne jonnekin ylös. Mutta sitten taas CD ja E näyttää olevan aika tyhjä. Joten vaikka se tekee hyviä videoita, niin me laitetaan se C-tieriin, koska se ei uppaa. Ei kun se uppaa kyllä aika paljon, mutta koska C-tieri on tyhjä. Itse asiassa laitetaan se B-tieri lu luugin kanssa niin sille ei ole yksinäistä. Ne voi sitten kuunnella, mitä yläkerrassa tapahtuu. Aa, ah, no niin. Ja täältä meillä löytyy Niilo 22 kaveri, nimittäin Ed Peaks. Niin Niilo 22 ei tarvi olla aivan ypö yksin tuolla noin löytettiin hänelle Mario Riitta. Ed Speaks on paras. Ed Peaks on tosi hyvä. Seuraava tubettaja, jonka mä sille vähän tunne. Sille ei. Ton verran. Ton verran, tunne hänet. Niin meillä on täällä Ryo Röpönen. Tässä näin on Röpönen. Se pitää sanoa noin. miksi Röpönen tekee... Röpö, röpö... Roponen. Siinä ei ole muuta yhtäkään oota sen. Öötä, öötä ei ole yhtäkään sen nimessä. Aah, mitä pikselinen mies. Kaunis mies, kaunis mies. Roponen tekee Let's Play-videota. Me pistetään se seetieriin. Ei siis nyt mitään. Me vaan pistetään se nyt seetieriin. Mä oon näin päättänyt. Sillä ei ole... Sillä ei ole mitään sen tarkempaa syytä, mulla ei ole mitään perusteita asialle. Mä käyn kattomassa mun discord kaverilistaa listaa, mä lisää jonkun tänne listin, niin päätäis lähemmäksi 10 minuuttia. Okei, okay, meillä on täällä näin neljä uutta tubettajaa, mitkä löytyy mun discord kavereissa mitkä mä syystä tai toisesta unohdin pistää tälle listalle nytten. Ei vaan voi muistaa kaikkia päästä, pojat. Meillä on numero ykkösenä on kebab ranskalaismies. mies uh, Vepart, arvoisa Vepart, jotka katsot tätä videota, olen tulossa taas ensi perjantaina huudeillesi pornaisiin. Voisimme syödä toiset kebabranskalaiset. Mä itse muistin taas yhden, minkä mä voisin lisätä tänne listalle. Farkku on mukava poiska. Farkku, farkku on mukava poiska. Öö, mä ja Farkku ei olla seksuaalisesti yhteensopivia, koska kummakin puhuu ihan vi***usti. Niin aina kun me ollaan samassa tilanteessa puhumassa, niin me vaan puhutaan toistemme päälle. Semmoinen jatkuva puhe rikuli. Kukaan muu siinä puhelussa ei saa puheesia ja mä vaan huudan sen päälle. Öö, niin me pistetään pannukakku v part No okei, ei me pistetään pannukakku. V-partti. Vähän peintti on siisti. Mä unohdin tää ominaisuuden. Siinä on V-part nyt. Näyttää tältä. Se on niinku kahdeksan pikseliä. Mitä? Yksi, kaksi, kolme, neljä, viis kuusi. Kaksi, viis öö, stretsattua pikseliä on nyt V-part. Tää on aika paha. Webartilla on kyllä hyvää kontenttia. Mä sanon, että se menee näiden poikien kanssa samaan tieriin, koska se on semmoista tosi viihdyttävää, hauskaa kontenttia vuodesta toiseen. Mut Webart ei ole fame, niin mun ei tarvi imee dikkiä. Meidän seuraava sankari valitettavasti ää, ei ole järkyttävän, ei ole enää siellä top-nimissä. Mä muistan, kun Juha Place oli yksi Suomi-tuben nopeiten kasvavia kanavia. Se ei ole valitettavasti siellä, mutta no en ole kyllä jos nyt ihan totta puhutaan, mä oon nähnyt sen IRL vaan tyyliin kolme kertaa ja näin edespäin. En tunne silleen ihan hirveä hyvin, mutta hän on tosi mukava poika. laitetaan Juha Place Nyt, koska se ei ole niin hirveän aktiivinen, niin Luukia Tikstun. Okei, okay, itse asiassa laitetaan se... Me laitetaan se Robosen kanssa samaan juttuun, koska... No ei mun tarvi perustella. Kun googlaa kokemusten summa, niin täällä tulee tämmönen tehty video, missä lukee kokemusten summa faserevajaal, mutta siinä on face kirjoitettu S eikä C. -llä. Oho, mitä nyt tapahtuu? Siitä niin, pistetään kokemusten summa. Meidän pitää laittaa se laatikkoon. Tällei näin. Kokemusten summa on tosi mukava poika. Koksu mä tunnen silleen astetta. Se on niinku tier ylempänä semmoista. Niinku se ei ole vielä ihan kaveri, mutta se ei ole myöskään tube-tuttu, vaan se on siinä niinku välillä, että silleen puhutaan. Pistetään kokemusten summa. Täällä on nyt kyllä kauheen tyhjä ja täällä on tämmönen drug section ois koksulle, mutta kyllä me kuitenkin pistetään se nytten. Me pistetään se tikstuu ja tikstuu luukin kanssa samaan settiin, koska kokemusten summa on hieno mies, mutta se uppaa vähän liian vähän. Ja ne sitä ei ole kuulunut pitkään aikaan taas. Sitten seuraava tubettaja on täällä itse asiassa, itse asiassa ihan vaan säälistä. Miksi täältä löydy hyvää kuvaa? Varmaan sen takia, että se on täällä säälistä ja se on huono tubettaja. Haha, haha, haha. Katteille ei ole paljon tilajia, mutta me ollaan senkin kanssa tekemisissä. Se on ihan nobody. Täysin tuntematon. Katteillon on manki. Se lisää sitä kyllä vähän täällä tierlistä. Täytyy sanoa, että se olisi ehkä muuten, se olisi ehkä muuten C, mutta koska silloin manki, niin se on B. Ja mä luulen, että katteissa on semmoista potentiaalia se saattaa hypätä täältä aika isolla tila- ja harppauksella, sit kun se, se on vähän vanhempi. Mä luulen näin. Mulla on tämmönen vainu. Mulla on semmonen vainu. Seuraava mies ja viimeinen mies tällä listalla. Ei kun itse asiassa toiseksi viimeinen mies tällä listalla. Seuraava mies tällä listalla on Tony Place. Me ei arvioida Tony Placea sen videoiden laadun puolesta, vaan me pistetään se kokemusten summan kanssa samaan laatikkoon, koska niillä on jotain yhteistä. <laughs> Sori, se on vitsi, älkää ihan oikeasti Kumpi Kumpikaan ei puhu mulle enää. Ei. Sitten meillä on viimeinen tubetta tubettaja. ne olisi muuten F, koska se blokkas mut Instagramissa. Mutta Ruusukukkanen lähiaikoina unblokkas mut Instagramissa. Mä en oo seuraamassa sitä takaisin, mutta se unblokkas mut Instagramissa, mikä on hyvin kaunista. Selitystä en vieläkään saanut, että miksi se blokkas mut ig eikä mulla mitään hajua. Mut se olisi F, jos se olisi pitänyt mut blokattuna. Mutta koska se unblokkas, mut se menee D, vaikka sillä on oikeasti hyviä videoita. You don't mess with A boys Instagram follow following. Jos se seurasi mua takaisin, niin se nousee yhden tierin täällä. Hei Onni, söpö. Joo. Tästä näkee aika huonosti tämän muuten. Katsotaan, ketä se seuraa. Puhkalla pystyy hakemaan, miksei koneella pysty hakemaan. Just ne, mitä mä oletin. Sebea, seb, sebu, Mä olisin voinut lisätä nämä kaikki, mutta se ei oo seurannut mua takaisin. Se ei seuraa mua takaisin. Nää on kaikki ka kyllä hienoja poikkia, mitä se seuraa. Täytyy sanoa. Nää vois kaikki lisätä. A-tierille nämä tässä näin. Tässä on mun YouTube-Tierlist, joka on tehty sitä varten, että mä saan näyttökertoin. Jos suututte, olette homo.